Jees, jatketaas. Nyt otetaan vaikka sisumies, koska pommi, sisut. Oikeastaan munkin, mä olen sitä mieltä, että sisumies on helppo, että sen voi piestä ilman pommeikin, mutta tehdään tää nyt helpoksi ja käydetään nyt se. Sisumies, ei kun Gutsman. Niin miksi mä kutsun sitä sisumieheksi? Tää on tällainen kaivosmesta. Niin sisumies on sen takia, koska jossain vanhassa suomenkielisessä bookletissa, joka tuli tän pelin mukana, pelikasetin mukana, niin se oli käännetty sisumieheksi. Vitu homo! Sisu on vain suomalaisille tarkoitettu. Ei mitään japsia tollaista designia. No mut se olikin suomalaisen kääntämä, joten niin, no. No joo, joten kai siihen ei voi mitään. Mikä ääni. Jep, nyt oli tiedossa yksi kiva hissi. Tää on muuten ihan kiva, mut kattokaa. Täytyy loikata ajoituksella, wow. Epäreilu, ei ollut mitään hissiä tuolla alhaalla. No siinä on. Perkele. Justiinsa. Toivottavasti ne hissit ovat nyt edes jossain järjestyksessä. Siis ne on pistänyt ne ihan randomisti liikkuu siihen vaan mun mielestä. Ei ne yhtään niinku... Hei! Megaman peleissä tippuu ihan ärsyttävän nopeasti heti niinku tolleen. Se on yksi juttu, missä pitää antaa ihan pirumoinen miinus, että heti jos sä tiput jostakin, niin sä tiput niinku alle, niin sä tiput alle sekunnissa tolleen härrösti. Mun mielestä se vähän niinku repi sut off guardist silleen kivasti. Tää on kyllä aika vaikea tapaus. Olispa se hissi nyt alla. Hei, siinä se onkin. Wow. Jäi! Äi, ei noita. No tosi lentävi juttu, jotka yrittää iskee mua. Ai. Onneksi on heikkoja. Ja vaan rasittavia. Jei, olispa ollut yksi elämä. Hei, taas tämmönen kilpijätkä. Tää heittää vasaroita. Onko se joku Hammerbrother? Mitä vittuu? Kuka ei voi olla kuin yhtä rastava kuin Hammerbrother? Ei kun ei se oo hämmeri. Ne heittää tällaisia piilui. Vai hakkui, tai mitä niitä kutsutaan. Hei! Mä tapoin sen jo! Joskus ne pahikset voi ilmaantua tolle vaan tyhjästä uudelleen. Tota kutsutaan spaanaamiseksi. Joten nykypäivän video noissa morfipeleissä esimerkiksi käydetään, kun puhutaan spaanautumisesta. Todellista vanhan ajan spaanautumista. Mä luulen, että... Epistä! Miksi noi tippu tonne piikkeihin? No. Tällaisia esineet tippuu ihan randomisti noit pahiksilti. Mä en oikein tiedä, mitä mä teen asian suhteen. Ärkö, tollanen iso silmä! No, juosta haneen. Oi helvetti, mulla taas näin vähän energiaa. Taas noit kilpit juttui. Näistä tulee aika Megaman pahista ikoni näistä kilpityypeistä. Niitä on nähty jokaisessa pelissä sen jälkeen, noita kypäräpäisiä tyyppejä. No, tehän tää helpoksi ja käytetään pommeja. Tälle vaihdetaan näin aseet. Sisumies. Okei, tää tyyppi järjestää maata ja heittää järkäleitä tolleen. Kyllä se on muuten ihan helppo, jos tietää, jos hyppää ajatuksella. Näettekö, kuinka paljon pommi vie siltä? Enu. Kuoli jo. Joo, kun on niin vähän energiaa, niin on parempi vaan käyttää piestässä tolleen vaan. Siinä oli sisumies. Noin, nyt mä taidan pistää paussiin tähän ja katsotaan kohta lisää.